HPK-kapteeni Markus Nenonen, lauantainin Jukurit voittoi välttämättä ollut sitä HPK ehkä kauneinta kiekkoa, mutta kai tässä ei olekaan kauneuskilpailusta kyse. Mitä tuumat vielä tuosta lauantaista? No joo, ei ollut ehkä se ainakaan koko pelissä, niin kuin pelillisesti parasta, mitä ollaan pystytty pelaamaan, mutta nyt kun on ruvennut pelit menee paremmin, niin sitten se on tärkeää, että pystytään voittamaan myös vähän sillä huonommallakin pelillä. Mitä sä tuumaat tuosta sun omasta vitjasta, Puustinen ja Tikka siinä kavereina? No mitä mä tuumaan? Joo. Millaista peli on ollut? Oon tykännyt pelata kyllä, että siinä kyllä Pude menee kovaa ja Tikikin menee aika kovaa, että mikäs siinä ollaan saatu hyökkäyspäässä hyviä riistoja ja paikkoja, että ehkä ei tulosta olla saatu niin paljon, mitä kaikki on ehkä odottanut, mutta sitten taas ollaan pystytty hoitaa puolustuspäätä hyvin, että sieltä se lähtee ja luotetaan, että se saadaan vielä kiekko maaliin. No monesti haastatteluissa on todettu, että HPK-pudotuspelit on alkanut jo pitkän aikaa sitten. Kerro meille vähän, mitä te tuolla kopissa pelaajat ajattelette tästä tilanteesta, mikä nyt on päällä. No me ajatellaan, että mennään päivä kerrallaan, peli kerrallaan ja nautitaan siitä, kun on pelejä. Että tässä on ollut kumminkin muilla karanteeneja ja sun muuta tällaista, niin ollaan siitä iloisia ja onnellisia, että pystytään pelaamaan ja aina fokussia seuraavaan peliin, että aina ei nyt kaikkiin tuloksiin pystytään vaikuttaankaan, että mikä se sijoitus onkaan ja näin, mutta siihen pystytään vaikuttaa, että pelataan se seuraava peli hyvin. Sanoit viime viikolla Liigan haastattelussa, että pelkkä pelaaminen ei riitä, vaan pitää olla siellä ytimessä. Kerro, että mitä toi tarkoittaa? No vähän. Ehkä tuossa Jukuripelissä oli sellaista, että siinä jossain vaiheessa meni siihen, että vähän pelattiin ja näin. Ja ehkä se Tepsi-peli alku oli semmoinen hyvä niin kuin esimerkki siitä, että kun vaan pelattiin ja mentiin paikalle, mutta onneksi säilyttiin siitä kuivin nahoin ja pystyttiin voittamaan se peli silti, mutta kyllä se taas huomenna Tappara, niin se ei riitä ihan, että mennään paikalle, vaan pitää olla kyllä, saada paras irti ja mennään voittaa. No mikä on sitten huomenna sitä HPK:n parasta, kun vastassa on kivikova Tappara? No kyllä, pitää kivikovasti meidänkin puolustaa ja sitten taas ne on hyviä kääntää peliä, että varsinkin hyökkäys sinisellä ja viivojen päälle sitten muutenkin pitää olla tarkkana, kun ne kääntää hyvin ja saavat kyllä sitten tehdä paikoista maaleja. Että hyvää puolustus ja tehdään pari maalia. Kiitos, Tsemppi ja peli. Kiitos.